Mä oon Sini Harkki Greenpeaceiltä ja olen tulossa puhumaan siitä, että meillä on ilmastokriisi, joka vain pahenee sodista ja pandemioista huolimatta. Luontokato painaa myös päälle ja luonnonvarat ei riitä maailmassa ratkaisemaan näitä ongelmia, jos me jatketaan kuluttamista, kuten aina ennenkin. Mitä meidän pitäisi tehdä, jotta tehtäisiin riittävästi, että nämä ongelmat saadaan haltuun? Puhun siitä. Tulkaa kuuntelemaan.